Vähän ihmeellinen ääni tästä kyllä kuuluu, tommonen niinku... Joku tommonen laatu. Mä en tiedä kuuluuko se tähän videoon, mutta... Aika paha ääni kyllä lähtee tästä vehkeestä, mutta eiköhän sillä jotakin saada aikaiseksi. Joo, kyllähän siinä ero näkyy aivan selvästi. Ja kävin kiillotusaineeksi hakemassa Biltemasta tämmöstä medium keskikarkeaa kiillotusainetta. Tällä olisi nyt tarkoitus lähteä tätä katsomaan. Sitten on tässä nyt teippi tähän konepellille, niin minkälainen tulee. Punainen näytti olevan mediumi, niin pistetään se nyt tähän aluksi. Siihenpä se meni. Sitten otetaan täältä ainetta ja... Ui vittu! Tässä ei olla ammattilaisia tässä touhussa. No niin, eiköhän siinä on aluksi ihan hyvä määrä. Sittenkään sitä pitäisi lähteä tästä. Tää on vaikka tämmönen alue alakuun tässä. Ei oo kyllä mitään tietoa, että millähän nopeudellekaan tämä kannattais laittaa, mutta pistetään nyt vaikka 2 aluksi. Katsotaanpa tuommoisen pienen testin jälkeen nyt, että miltä se näyttää. Kyllä siitä vähän niinku sinisempi tuli, mutta kyllä siinä noita naarmuja vieläkin on. Ja koko konepelti ja ikkuna on myös tuossa roiskeessa. Tämmöisen alueen mä oon tästä nyt kerennyt myllytellä. Ja tosiaan sillä keskikarkealla, mutta tämä on vieläkin näin naarmunen. Niin kokeillaan nyt tätä kaikista karkeinta. Tuota kohtaa justiinsa aloitin, niin tämä sieni vaan yhtäkkiä räjähti. Tai eipä siinä, pistetään uusi sieni paikalleen ja se olisi tämä puoli myllytetty tosta karkealla laikalla ja sen jälkeen hienolla laikalla. Puolivälin ero. Kyllähän siinä ero näkyy aivan selvästi. Naarmuseksi tämäkin jää, en tiedä miksi. Onko minun taidoista kiinni vai onko se näistä minun vehkeistä kiinni. Mutta kyllä siinä niinku kiillossa ainakin huomaa. Tämä on ihan tämmönen samea ja tämä kyllä kiiltää, mutta naarmuja siinä on vieläkin. Tuulilasikin on muuten, olisi varmaan kannattanut suojata jollakin, mutta no. Mä vähän epäilen, että tätä ei ole ikinä myllytetty tätä autoa. Ja tämä on kuitenkin 2001 vuosimallia. Naarmuja kyllä löytyy. Just tästä kohti, mistä mä nyt pidetän kiinni, niin tämä on niinku ihan tulikuuma melkein tämä kone. Kakkostehoa on nytten käyttänyt, kun se tuntuu, että se muuten pyörii niin nopeaa ja vetelee, niin se tosi silleen niinku saattaa nykässä yhtäkkiä johonkin. Mä en tiedä, johtuuko se siitä, että tuossa ei ole sitä epäkeskoa vai mistä se johtuu, kun en ole tosiaan ennen ikinä myllyttänyt. Mutta kylläpä sillä aivan hyvin saa. Jos tästä pitää jotakin sanoa, niin kyllä mä sanon, että tää on ihan kelpo vehe. Epäkesko saisi olla, niin olisi vielä parempi. Mutta tämmöiseen omaan harrastukseen, niin kyllä mä sanon, että 25 € koneeksi hintansa väärti. Tämmöisen pikkuauton kotioloissa niin aivan hyvin kyllä myllyttelee menemään. Otin tämän auton tähän nyt ulos ja pesasin sen vielä, niin katsotaanpa nyt miltä se näyttää tämmöisessä luonnonvalossa. Aika hyvin alkoi kiiltämään.
aikaisemmin sanoinkin, niin aivan ensimmäistä kertaa tämmöistä myllyttelyä tein. Aivan hyvä kyllä tuli. Omasta mielestä siis. Mersukin näkyy siellä. No niin, nytpä tästä olisi muutama päivä mennyt, kun tuli myllyteltyä tämä auto. Ja nyt kun tämä on vielä näin mukavasti puhtaana täällä tallissa, niin voisi tämmöisen vahan siihen vielä pyyhkässä pintaan, niin sitten se tuo siihen vielä semmoista lisäkiiltoa ja kestävyyttä. Ja sittenpä tämä on valmiina talven ajoihin. Mersuhan jää syyskuun lopulla talviseisontaa ja tämä auto tulee mulla sitten käyttöön. Vielä pyyhkässään tuo vaha tuohon pintaan, niin passaa sitten talvipäästellä tällä menemään. Otetaan tästä vahapurkki auki ja lähdetään levittelemään. Tämähän näyttää aivan erille koko auto, ai jettää. Tämmöstä valoa vasten se on enemmän niinku sininen ja nyt se on jo vähän niinku violetin puoleen. Ai ettäkö tuli hyvä. Mutta laita nyt kommenttiin tuosta mun myllytyksestä, että mitä siinä voisi vielä parantaa. Varmasti voi parantaa aika paljonkin. Olisi kiva saada semmosia vinkkejä, että mitä kannattaisi ottaa huomioon. Ja ootteko itse testannut tuota Lidlin myllytyskonetta? Kyllä mä tässä nyt loppupuolella voin sanoa, että kyllä mä voin suositella tuota konetta. Laita videolle tykkäys ja tilaa kanava ja laita tosiaan sitä kommenttia. Olisi kiva saada vähän semmoista palautetta. Mutta tämä video oli tässä. Moro!